No niin. Kerta vielä, yksi viritys vielä ja ihan vaan tämmönen remmi kokeilin, että riittääkö. Ja mä otan tosta ton pikalukon pois ja ne olla se yhteen, mutta mä tykkään kantaa silleen niinku lyhyitä matkoja, kun mä menen autolta rantaan. Mä oon niin laiska, niin mä oon kattanut sellaisia paikkoja, missä on alle 100 metriä autolta rantaan. Ja mä tykkäsin niinku kuidelainen, mikä se nyt oli, drifterirenkaista, kun siinä oli ne kahvat tossa sivulla. Ja tottusin siihen, että tavallaan kaikki kamat kulkee tossa kerralla rantaa. Niin nyt tossa on tuonne niin sanottu mustekala tossa vaan tolleen poikittain, kun pistää ton punaisen remmin tuonne renkaan alle ja lataa kaikki tavarat tohon noin, niin se menisi tälleen niin kuin sit tonne rantaan. Tää on niin kuin se mun tyyli kantaa rengasta rantaa. Tuolla menee sit se päiväsäkki, missä on loput tavarat ja tonne tavarat, tonne perhot ja vavat tuohon ja rengaskantoja rantaa ja sitten otetaan tää remmi tästä vekeä ja pannaan taskuun. Ja sitten lähdetään kalaa. Semmonen vinkki vielä tähän loppurakenteluun. Morjenttes!